Oota, noin, oota. Joo. Mä sitten just tulin pelaan, niin mä en sit osaa No, yhtään. mäkin tulin äsken pelaa, että... Tää on niinku periaatteessa mun lämpö. Ei mulla on ihan Saatko pitää iso... customeita tänne? Vois katsotaan. Meno. Ei ku... Oota. Mä vien vähän lämpöä. Okei, mäkin. Hää? Onko tästä? Oh my Mä saan days. pelaa yhteen. Jos mä oon nyt niin mekaanisella tuulella, että mä voitais sut yhden kerran, niin... Sä oot lipannut ihan sika paljon porukkaa, et mä en tiedä tätä. Oot lukeen. Oh my god. Oh Miten mä voin, kun mun pitää vaihtaa mun salasanat ilman, että mä pääsen sinne, mutta tää laittoi Niin mulla on sitten sähköpostiin. rekordi päällä. Joo, mullakin on rekordi. Millä sä kuvaat? GeForce Experience. Ok, mä vedän Se ei OBS. lagaa yhtä. Joo, mä en käytä ite OBS, kun mulla lagaa se aina niin paljon. Valitettavasti salasana ei voi vaihtaa. Missä täällä on resettinappi? Se on siinä maassa. Siinä. Eiku tuossa. Ei kun ei toi. No. Ihan sama, noniin. Mä lataan äkkiä se. Joo. Noin. Oh my. Jos mä teen tälleen vaan tuolta takaisin tuu sivulle. Mä en tiedä, että pitäis olla tuo. Ei, et nyt lagaattu yhtään. Oho, miten mä... Tämä menetä haitteja nyt. En mä... Siis jos mä oikeesti... Se on Ei, oh my days. Koni. Se on pienen homma tuo. Mä vedän mä Oh, se konon. oli sun! Oh, se oli sun! Sä tuut niin tava. Mä niin tiedä. Sä tuut niin. Onko sulla hiiliä? Ei mulla ole yhtään hiiliä. Hyvä. Miksi oli hiiliä? Melkein klippasin. Ei, mä en halua sua. Mä en vaan halua. Ymmärrän. Ainoa. Tilannut uutta ja salasana. Tonni. Mä haluaisin susua yhden sotin. No niin, jes. Ei. Joo, ei toimi. Ja bingo. Ei. En mä oikeesti, en mä jaksa. Monet mä otan poikki, tässä me 15. Meno. Oota. Ihan sama. Ai, mä laitan nopea toi kuva. Huhhuh. Tämä on näin epämekaaninen tänään. Skaalas, datti. Pakko vähän pienentää pingi, mulla on jaataviso. Ei pingi, kun siis sen. Tiedätkö sä, pystyykö täältä vaihtamaan OBS:stä ja tiedätkö sä, pystyykö täältä vaihtaa resoluutioa? Niinku. Ei tee yhtään, mä en oo käyttänyt sitä varmaan vuoteen. Mutta striimaamiseen, mutta en mä siinäkään oo vaihtanut. Joo. Noniin. Mitä? Noniin. Mikä tää on toi ihme, mikä kuuluu toi ääni? Siis, En tiedä. mistä? Ihan niinku joku löisi jotakin kammaa. Häh? Siis varmaan mun näppäimistä. Kuuluu tommonen niinku kolina. Niin, se on mun... Tommonen, Vähän niinku... Niin, se on mun... Niin kuin... Se on mun... ei sun näppäimestä voi kuulu tommosta. Niin siis mun hiiri. Mä lyön sitä vähän, mä tiedän. Sitten kun mä näppäilen, niin kuuluuks tää? Kuuluu, mutta voiko se ottaa vähän vähentää sitä näppäilyä? Joo. Vähän häiritsee toi ääni taas aika paljon. Ihan rehellisiä olla. No oot meno.
No, voitais vähän... No, hitsi, oota. Kuuluuks nyt paremmin? Nyt mä en kuule ollenkaan sitä. Kuuleeks sä nyt, kuuleeks sä nyt mitään? Nyt. Haloo? Ei kuulu enää kolinaa. Joo. Kuuluu silleen ihan viljaa, mutta ei se haittaa Joo. noin pieni. Okei, nyt kuuluu Nyt alkoi taas kuulumaan. No entäs nyt? Ei nyt ei kuulu ollenkaan koskaan. Kohta varmaan alkaa taas kuulumaan. Joo. Hei, mene nyt! Oh my days. Mitä? Jos mulla on... Onko se uuteen? Mä vähän lipesin. Joo. Mitä mä nyt kusee trippulojakin? Osaaks sä kuonia? Osaa helposti, mutta mä en nyt osaa sitä edes trippuloja kunnolla. Mä tein taaskin tein ovi-editin vai? Se mun editit ei tyylin toimi tai jotain. Tai edittaa. Mä asun koulissas. Oh my days. Oliks se mun koulissa just äsken? Joo, mä olin siellä sisällä. Se oli mun lattiasta sun kouli vaan. Ei tässä sakki suostu. Hetken, mä en nyt voi kuolla sulle. Tää on niin rinkas, mä nyt kuolen. Resettaa nyt se. Mistä? Mä melkein kuolin tossa. Mä melkein kuolin tossa. Mitä? Mitä tässä tapahtuu? Mä käyn nopea keittiössä. Joo. Käyn hakemassa lisää vettä. Ei kun toi jedi tohtoto. Kuuluuks enää? Kuuluuks yhtään? Kuuluu silleen pikkusen välillä, mutta ei se koko ajan edes kuulu. Mikä sun pingi on tällä hetkellä? 17. Sitten nyt joo, niin vähän. Eikö sä klippaa? Ei ihan voi, mulla ois voittanut yhden kerran. Otaks mä siis 15 vai 10? Vedetään 15. Ok. Enemmän chanssia sulle voittaa. Eiks vaan? Joo. Ees yhden Oh my kerran days. voittaa. Miten Mä mä tein osun tuolta? klippausta just. Miten mä osun tuolta? Oh my god, se on niinku hyvä. Oh my days! En mä oo. No, mä tuun grapplerille. No, ihan sama. No, vetää vaan uusia sama. Miten mä kusen tonkin niinku editin tosta? Tää on vaan niin paljon vahingossa ovi-edittiä. Musta se oli jo pieni vissiin. Kuunnelkaa nopeakaan, mutta mun täytyy käydä Joo. nopea viemässä roskat, että mä tän tähän loppuun. Hetkonen. Joo, ei mitään. Mun täytyy käydä viemässä roskat, että mulla Mä menee... haulittiin nyt käteen. Joo. Oh my god. Mulla nyt toimi mikään aloitus. Mä oikeastaan varmaan 50 eri aloitusta. Oikeesti eikä 5 eri aloitusta. Vaikka me pelattiin vielä 5 roundia. Mikä vitu haiti, miten mä en osannut tätä. Mä en saa pelata low groundia. Eikö vissi ota... Enkä osaa kyllä haittiakaan. Se tuu sama haittia. Ei kun saaspa, mä kusin. Oh my days, mä oon huono tässä pelissä! Miten mä oon näin huono tässä pelissä? Eka kerta voittaa, nippu! Tää oli ihan kyllä, sä klippaat, mutta se on... Ei mitä? Ei mutta onnistu. Mä pelasin vahingossa tohon koonia lattiaan, mutta kai. Mikä näppäimistä sulla? Apex Pro Mini. Mulla on Dakivan 3. Joo.
se sun mielestä hyvä? Mikä? Väkivan 3, tiessä. Ei mulla ole koskaan ollut. Ei mä... Oon mä sitä kuullut. Okei, oh my days, mitä sä osut tosta? Mitä sä osut tosta? Se on niin nörtti, Agnet. Ei, tästä mä oon ihan täys idiootti. Editta on niin hyvä mies. Haivaali. Herra lipsauta kumminkaan. Mitä sä otat? Ei hitto, kun toi tulee niin aggressiivisesti päälle. Kyllä tulee niin... Mene sinne. Onks mä parempi nihkut siellä? Ei mitään haju. En mä oikein osaa sanoa. Enkä oikein vitsaukaan arvostele ketään täällä. Alkaa... Onks sä... Miten mä... Sä oot legit siis... Tiedät sä Nikke... Vittu! Tiedät sä sen Nikke... Mikä Nikke tee... En mä muista sen nimeä. Kuinka kauan sä oot tubettanut? Uildon... Mitä? Kuinka kauan sä oot tubettanut? Joku puoli vuotta. Puoli vuotta. Miten mä en osu tosta? Tilaajamäärästä näkee kyllä. Joo. Mä oon vasta joku 5 kuukautta ja mulla on vasta 72. Tai no 6. No varmaan 5,5. En tiedä miten se osuu tosta. Mulla saa koulussa, mutta se olikin mun koodi. Miten Okei. mä kissa miten joo on ollut? Ihan oliko stikin kurit jo? Tripla meni ihan smoothisti. Mä luulen, että mä boksin, mutta sä karkastikin sieltä. Mä en osaa kirjasta edittaa yhtään tänään. Siis kattokaa näitä mun edit, nää on niin hitaat. Kuinka paljon peliä on nyt tässä vaiheessa? 4-1 mä tehdään. Ei hitto mä lipsavan. Mä en jaksa. 4-1. Niin. Te ootte vissiin tosi tasaisia niinku pelaajia tai sillä tarkoittaa, että täällä menee varmaan kauan, että saatais toisen niin hengiltä. No joo, siis me ollaan vedetty tätä yhtään tyyli joku 5 minuuttia. Miten toi playssa? Mä olisin kuollut nipulle kamarissa ja 2 tai 3 kertaa. Loppu sprintti. Juu, Silti oot haitra, vaikka se on tää loppusprintti. Miten sä... Melkein ollut tämä boksen, vasta vielä jäänyt melkein klipille. Olit se oli kyllä toisessa boksissa. Olisin kotiin vetää monkku glasääriin, mutta ei vissi ihan onnistu, et sä ollutkaan siellä. Kuinka monesta teillä on poikki? Onko teillä 5? 15. Saattaa mennä hetki, voit mennä vaikka sooloon sillä aikaa. Joo, siis ei mä missaan ton! En mä play... Sä oot niin hyvä playssä näitä koneita. Kiitti. Oho. Sä playssä niin joka puolella noita koneita. Miten sä oot noin viisas? Mä en oo koskaan ollut näin viisasta pelaajaa. Oh my days. Mun piti edittää sille sivuuttaen, mut sitten meni vahingossa silleen niinku... Melkein klippasut niin pahasti. Äijää tänne päälle. Sori, toi oli oikeesti vahinko. Se toi, ota, häi hiili. Häi oikeesti hiili. Toi oli oikeesti vahinko. Ota tähän näin. Monta HP:sä nyt? Täydet. Joo, hyvä. Varmaan tuo video, mitä te kuvaatte, niin varmaan nipun koneelta vie aika paljon tilaa. Niin vie. Ja se meidänkin vei joku
4 gigaa. Ja se ei Voiko se tehdä Neljä, sama? Voiko se tehdä? mulla vaan niin 1,5 gigaa. Eli Voiko se tehdä samanlaisen kuin kun sä teit Mä teen... Joo, mä teen... niin mikä, en mä osaa sanoa sitä. Niin kuitenkin, ton kanssa. Joo, mä teen samanlaisen. Niin voiko sä tehdä samanlaisen niinku kuvakkeen siihen? Joo, voin. Kopioitko sä suoraan netistä kaikki kuvat vai teetkö sä ite? Mä otan silleen alustusta netistä, mä lisään niihin yleensä jotain juttuja. Niin toskin mä otin sen taustan netistä, mut sitten mä lisäsin siihen ite ne tekstit. Joo, on hoksannut. Oho, miten toi ei muka osu? Sä oot niin onnekas. Joo, kaikki sanoo mua onnekaksi ja pinkojaksi. Ei voi klippaa, mut miten se on toi nopee? Siis... Mulle sitä ottaa raita. Mulle sitä ottaa piikki. Mä oon niin idiootti. Mitä? Mä oon niin idiootti. Joo, mitä Me aloitettiin. Ota. Joo, no, ei kun, joo, mitä tässä kävi? Joo, meni. Mä oon idiootti. Miksi mä en ottanut piikkiä? Tähän mä vaan avasin suoraan se editin siihen. Joo. Mullakin välillä käy tuollaisia virheitä, tai oikeastaan aika usein, jos Oota, niin mä ihan arvan nenä rehellisiä äkkiä. Häh? Koni? Ei kun sä lähet sieltä heti korkuun. Mä oon kyllä suosituhannen karvakaaja. Miten mä nyt... Vuosituhannen paras karkaa ja bokseissa. Miten mä osuin sua niinku... Tuli Joo, jonkin miten mä osaan kenkä. pelaa? Miten et osaa Niin mä pelaa? osin No sähän tuoltakin. niinku vedät mutkin ihan hirveen helposti. Miten mä nyt en osaa Mä pelaa otan oikein. yhden. Mä en edes häppä, mä en osaa tänään pelaa. Miten mä otan sitten 2. Mua pelottaa ihan Oho, liikaa. 12. Mua pelottaa ihan liikaa. Mä oon Miten sua voittanut pelottaa? 3 kertaa. Pelottaako sua, että sä et tuolle nipulle niin kuin sillä, että sä et klipille? Niin, mä ihan klipille. Älä huoli, se on klipannut muutkin monta kertaa. Joo, no, oikeesti. Joo, hyvä. Joo. Hyvä kun sanoit, että no niin ei enää pelata. Joo, että on Mene ainut sinne. sitten. Et Ei oo ne ainut, mene joka sitä jää. muuta. Mä en oo Mene sinne mun mennyt. klippiin. Mene sinne mun Ei klippiin. mitään, sä menet joka puolelta noita. Niin vedän. Pakko myöntää mä oon ehkä vähän jonne. Ei mitä mä jaan jumiomasein, eikö portaas. Ja mä lipsahan. Et sä lisää. Joo, legit vähän niin kuin minäkin. Ei. Lipsahtelen koko ajan. Niin, vihdoin jotakin ruokaa. Pääsee syömään. Sä blänkäs, mä näin se osuu muhun, mutta se, mä en ottanut damagea siitä. Sä blänkäs nyt just niin pahasti. No Se niin. on Discordissa koko ajan viestiä. Mä kuulen vaan bling, bling, bling. Joo. Sä oot siellä, varmaan siellä Levon. Siellä Levon, siellä. Ootko sä siellä Levon? Joo. Siis mä kysyn lipulta. Oh my days! Mitä? Oon mä ehkä. Oh my days, mä en osaa keskittyä, kun kysytään kysymyksiä. Älläkin pysty keskittymään, kun kysytään Joo, mä kysymyksiä. en- Ainakin kun mä oon näin kattonut sun kysymään. profiilia, Ei mulla vaan, näkyy, se on- että yksi yhteinen tai oikeastaan 2 yhteistä kanavaa. Yksi on se Levan. Joo, okei, oon mä sitten siinä. Siis siinä Levon Discord-servulla. Niin on, joo. Joo. Ei hitto. Ei mitään nyt. Asat noin alhaalla. Ois heti sanon? Mitä mä missaan tosta elämäni sotiin? Joo, et sä voi. Mä en oo ikinä nähnyt tollasta missään vaan ikinä. Ei mä lipsaa. Okei, mä oon niin huono tässä pelissä. Mä lupaan. Mä oon niin huono. No niin. Legit Pushcamp Daddykin voittais mut yksi. Ai joo. Sama. Saatko sä mitenkään hirveen hyvin jotakin mekaniikkoja? No osaa. Esim. editoinnissa.
Joo, mä pelottaa niin paljon. Ei, en mä tii. Haitti, mä haivia sen haitin. Hai ihmeessä. Mä hain ehkä ringellä tavallisen haitin, eli kuolen sulle. Ei tulee triplalla mun päälle. Joo, miten mä... Melkein jätin suoraan mun montakin klipille. Kun sä teet noi hiton taktiset suunnat. Johon mäkin on lähtömäinen suunnannut. Klipille! Ehkä. Okei, mä ei ole kyllä monta kemeä, mutta mä otin ihan varmuuden vuoksi klipille. Mutta jos multa loppui just silloin sprintti, mutta ei lähti. Okei, miten mä... Melkein klipille, melkein lippu klipille. Mitä? Onko mä vähän huono tässä pelissä, legit? Et sä legit taas teet tolleen mulle. Mä olin sillä koonin toisella puolella, mä oon niin idiootti. Mitä hittoa chatti just tapahtui? Se on oikeesti 5. Ei se voi olla 5-9, se on 5-9. Tää on niin tasasta. Oliks tää näin tasasta Miksuhin kanssa, Mikaelin kanssa? Kato se video, niin näet. Joo, mä oon kattonut se molemmilta. Mut oliks se sun mielestä näin tasasta? En mä muista. Mun mielestä kyllä ei. Mä hävisin niinku sellaisilla, niinku mä olisin tarvinnut puolet enemmän, niin mä olisin voittanut. Puolet enemmän pisteitä. Siinä siis... Mä muistan ne pisteet. Koska sä meet koska me mennään duokuppiin? En mä tiedä. Mä haluaisin niin paljon mennä sun kanssa kuppiin. Koska Voidaan me joskus testaa. Joo. Silloin kyllä tehdään ihan sikakauan liveä. Ei Mä kyllä tykkään livettä ite, kun mä aina alkaa lakaa niin paljon. No. No mulla on live jaksaa pyörittää sellaisella Pitäisikö sitä klipata toi? En mä kyllä. Toi oli niin shakki. Älä please laita mihinkään montakin. Toi oli niin huono klippi. Miksi mä... Mä ainakaan tota laita. Toi oli niin huono. Miksi mä sanoin noin ees? Miksi mä mietin tota? Mä en halua mennä sun mihinkään montakin videoa. Mä joutuin ainakin Mitä? 2 eri videossa. Mä olin takana. Mä tein kyllä YouTube-shortista klippasin YouTubetta. Ok. Sen voit tehdä. En mä siis tota klippaa sen kautta, mutta joku, jos mä saan jonkun... Tästä mä laitan suoraan vaan montakin. Mä lipsaan. Mä en uskalla tulla, kun mä oon näin lovi. Mä sanoin. Joo, sä olit joku 50, alle 50 HP tyyli. 36 tyyliä muistaakseni. Mä olisin sun 49. Silloin ei nyt 2 triplaa tarvii vetää. Tarvii. Ei sitä klipistä ne muuta mitään tuu. Mitä me hittaa 12 päähän? Onks sulla nää pottu grafiikat? Ei. Mettäpeikko. Tää on Kutsun mettäpeikko. mettäpeikon tänne. Kutsun mettäpeikon. Mä lipsaan. Mä oon menossa jo räkkiin. Olisiko tän... Aivan menossa. Teettekö mitään Mä en jaksa sitä, kun se alkaa taas selittää jotain hitoa sarkasmia. Ei mitään, Se puhuu. Mäkin katkos sitä, koska mä siellä kuunnella, mitä sä sanoit. Mitä sä olit jonkun sanomassa? mä menen vasta jonkun 15 minuutin. Mut tiesitkö, kun on paikka, joka on porttinen, Joo. niin siinä on silleen, siinä on, kaikki tietää sen yhden aikuisvihe jutun, niin
arvaa onko joku mennyt vai tekee sit kylti silleen, että se eka, kun se on pornainen, tai silleen, niin se on eka mustaa ja sitten oranssia. Tätä mä tarkoitin, sen takia mä en halunnut tätä Lukee mettäpettä. P-O-R-N ja Ja mulla on aine. sitten video päällä teistä. Sama. Molemmilla. Aha, kiva, että... No se selitykset tulee tähän mun videolle, mä noita ala jaksan leikkaamaan. No mut se on kumminkin iltalehti. Se on ihan silleen, että sä... Ei voi puhua Iltalehdestä. Ei toi. Ei Ne on uutisia, kyllä nyt sun katsojat uusia voi kuunnella. Miksi se on oikein? Mä en jaksa, mä Ei ne lipsahdin. ole tarpeeksi vanhoja tyyliin. Mä tää on 10.6. Niinku oikeesti. Kuinka niinku tasaisia me ollaan? Mulla ei lähde tänään yhtään legit editit, mulla ei lähde yhtään. Mä oon vähän kuumea, mä oon vähän lämmentynyt, mut en mä oo niin Sain mekaanisemmalla joku päällä. kommentti kanavalle. Niinku nyt, tää niinku eilinen video, niin mä sain siinä niinku joku vähän alle tunti sitten kommenttia. No katso, se on varmaan aika positiivinen kommentti, kun paras video. Kuuntele, täällä lukee. Voin tulla harjoittaa sua, on klipannut nipun. Ja sitten täällä, ja voin harjoittaa miten saa helposti pienemmän Mitä? Klippasit ehkä se. Onks sut klipattu joskus? No riippuu kuka ihmeen. On mun kaverit mua klippailu, mutta en mä tiedä. Sulla on Ei, niin kukaan vähän Käy video. jossain Revumäpistä tai jossain on joskus. Mikä se YouTube-kanavan nimi on? Koko kommentoisi. Tää on vaan joku Eetu Kauppinen. Et se on vaan niinku Mitä mä vissoin? On se saatan joskus mun katsojapeleissä, on meinaa sinun katsoja. Mutta ei se kyllä mikään pro oo. Muuten, mä oon se tyyppi, kun sä teit kerran liveä. Ja mä kysyin, että tuu 1v1 ja sanoit, että mä en pelaa nyt katsojapelejä. Okei. Mitä sä menit ollaan? Ja mun on aina ollut tehdä sunkaan video. Pitäisikö tänäänkin tehdä sellainen joku sellainen, tai jos niinku jaksas niin kustomi. Joo. Vähän kuin enemmän porukkaa tehdä. Jos kai niinku... Melkein klippas, mutta mä en osu päähän sua ikinä. Tiedättekö? Ja tyypit. Niin, että niinku... Et nyt sano mitä naisia Siinä puhutaan sitä Ei oo, siihen. kun siis tää on ihan vastuullinen. Te tiedätte mikä ohjelma Master Singer Suomi? Mikä? Ei! Mä sanoin! Eiku joo, ei mitään. Joo. Niin siellähän oli semmoset 2 pelleä. Ja kakka. Niin arvatkaa, ne 2 pelleä siellä, jotka vissiin voutattiin ulos, niin tiedätkö ketkä 2 ne oli? No. Kerro. Arvatkaa. Ei tää haju. Ei mitään. Lakko ja Herma. Uike! Mä olin just sanomassa lakkoa ainakin, mut en tiedä. Siellä oli Lakko ja Herma. Herma, Mä en oo kyllä kattonut kumpaakaan varmaan 2 vuoteen. Siinä on kai... Herma on 20 minsaa sit laittanut videon. Me oltiin Masked Singer Spelle. Ai sä niinku lanitat huolella Miten mä oon näin surkeat se videopelissä? Nipu, nyt loppuu toi kusetus. Nyt loppuu toi kusetus. Sä sanot, että sä oot huono tässä pelissä, videopelissä. Ja mä verrattuna pro. Hei, joo! Ja sit sä kumminkin teet YouTubessa, että kun sulla on maailman liian nopea, että editittää maailman nopeammat editit. Niin, ja sit sä teet vielä, että sä oot klipannut FNCS-voittaja, että... Kenet? Eikö sä oo nähnyt sitä? Oikeesti. Oliko se oikeesti joku FNCS voi? No, Eikö sä nähnyt sen pikakseen? Koska se oli ennen kuin se kuppi oli, niin se video. Eli se ei voinut kupistakaan sitä, eli se oli FNCS. Siis ketä se tyyppi oliko? En mä muista sen nimeä. Sitten olisi ollut Amarsavi. Mä siihen yhten nipun video, missä oli, jos se seisoi paikoilla ja voitti sen pelin, niin kun siinä oli se, tiiätsä, ääni se Mr. Savage, niin meikäläinen oli laittaa kommenttiin. Oh my god, Mr. Sandwich. Mä legit luulin, että okei.
Mä häviän sulle. Siis jos mä voitais... Mä en jaksa pelaa, mä väsyttää niin paljon. No aijaa, väsyttääks mua? Mun ranteet on ihan saakelin kipeinä. Kun mä oon pelannut tätä Mulla peliä. tänään 8-4 koulua. 804. No ei niinku ainakaan silleen kun me ollaan Millä luokalla sä oot? 8. Olkaa. Mä oon 7 ja mulla on joka päivä 8:30 ja 3. Oh my days, mä klippasin sut niin pahasti. Oh my days. Ja siis Keettäkin sanoi, että sä oot huono tässä videopelissä. Ja tää No vitsejä klippaa mut ihan emmetin. Mä käyn mä liivan. Sä melkein klippasin mut just. No niin, klippasinkin. Mä sun koulussa taas. Siitä tulee varmaan yli puolen tunnin video, kun tehdään paita. Tää on kestänyt nyt tyyliin puoli tuntia. Tää on kestänyt puoli tuntia. Tää on oikeesti kestänyt puoli tuntia. Sen tietää ainakin reilu. Siis tossa lukee 31 minuuttia nyt. Mitä ihmettä, se varmaan tulee viemään tosi paljon tilaa. Joo. Varsinkin kuun koneelta. Mä lataan niin hyvä laatuisena nää vielä, niin vie ekstra paljon. Niin. Mä en pidä ihan. Mä varmaan pidän siitä. FPS ja 2K. 2K laatu 60 FPS. Mulla on tällä... Maksimi mitä YouTube saa niin on 60 FPS. Ihan oikeesti se lipsahaa. Katsotaanpa. Mitä? Onko tuo Sä hyvä lennät. sellainen thumbnail-sovellus tietokoneelle, millä voi tehdä thumbnaileja? Anna vas esim. Mikä? Mikä? Se on Mistä semmonen te kuva puhutte? editointi. Obviously bad for this video. Damn. Eikö oo? Esim. onko Photoshoppi hyvä my vai onko se aika days. huono? No. Niinku mikä on paras? Okei, moro. Mä otan kanavasia. Moro katsojat. Moikka. Ja siinä oli video kun Nipu klippaa, mut voi No niin, tää pahus. plus